päivän yle. Hyviksiltä hyviksille. Ensin päivän pikainen Ilmeisestikin Suomen valtioneuvosto on päättänyt, että Somalian kanssa lopetetaan nyt kehitysyhteistyö, koska he eivät noudata pyyntöjä vastata omista kansalaisistaan. Eikä siinä mitään. Hallituksen päätöksistähän saa olla eri mieltä, kuuluu asiaan. Siitä saa olla myös eri mieltä, näitä kehitysyhteistyörahoja koordinoiva järjestö, niin kuin tässä on. Mutta tietenkin toimittaja olisi voinut kysyä, että jos rahaa ei saa käyttää vipuvartena siihen, että Somalia laitettaisiin noudattamaan kansainvälisiä pykäliä, niin mikä sitten on? Jäi kysymättä mutta päivän tärkein tietohan on se, että sinä olet syyllinen. En tunne sinua, arvon katsoja, mutta voin olettaa, että sinä olet syyllinen, koska todennäköisesti aika moni teistä on joskus synnyt leikkeleitä. Kyllä, itsekin olen syyllinen, joskin tänä päivänä kyllä on tykkään enemmän voileivästi, jossa on musta pippuria, emmentaaljuustoa ja mitä sitten kasviksia sattuu löytymäänkään. Mutta Tämä saattaa olla makuasia. Tämä artikkeli on kuitenkin aika hyvä osoitus siitä, että joskus kannattaisi ihmismielen psykologian hyvin ajattomat perusteet tuntea. Tuija Siltämäki on aika pettynyt ihmiskuntaa, ja se, että joku kertoo syövänsä leikkelettä, niin se masennuttaa häntä aika paljon. No, ei se mitään. Hänellä on tietenkin oikeus olla masentunut tästä, ja, mutta tämä, tämä koko juttu tässä kautta, hän, hän muistuttaa, että tämä leikkele kieltoa jaellut media on osasyyninen ongelma. Hän on, hän on täysin oikeassa siitä mutta sitten lähdetäänkin syyttämään, syyttämään, syyttämään ja syyllistämään koko jutun edestä alusta loppuun. Ja tämän takia ihmiset todellakin todennäköisesti syövät leikkeleitä aika paljon jatkossakin. Kas se tarinahan on niin, että Kieltämättä prosessoidut ruoat on yksi niitä asioita länsimaisen kehityksessä viime vuosisatoina, joka ei ole ehkä ihan ollut se paras juttu meidän terveydelle. Ja aika moni saattaisi voida pikkusen paremmin, jos vähän tarkentaisi sitä leikkeleiden syöntiä ja laittaisi laittaa sitten vaikkapa jotain vähemmän prosessoitua lihaa siihen leivän päälle tai kokeilee vaihtoehtoa. Siis tämä todennäköisesti olisi hyvä idea, mutta miten se saada kansalaisille myytyä? jos nyt ajatellaan myyjää tuolla kaupassa, eikä, eikä siis kummelisketsissä, niin äh, jos hän sanoo sinulle jotain selvästi, että tämä imuri tässä, niin tämä on viisaan ihmisen valinta, niin siellä väkisinkin aika kuluttajalla päässä tuot, että no hei, minähän olen viisas ihminen, no se tarkoittaa, että minähän ostan tämän imurin. Eli Saa myytyä sille ihmiselle sen ajatuksen, että hän itse tekee sen päätöksen ja se on viisa, se on hänelle oikea. Mutta tämä ajatus, että syyttämällä tulee mitään, niin ei siitä tule mitään. Ja tässä välissä huomataan, että jos sä syöt leikkelle, että sä oot kyllä ihan hirveä paskiainen. Ähm, jatketaan. Jos se imurikauppias toimisi sillä tavalla, että jos et sinä osta tätä imuria, niin minähän rupean potkimaan sinua tässä maassa ja haukkumaan sinut ja heitän sinut kaupasta pihalle. Voisi jäädä imuri siinä kohtaa mahdollisesti myymättä. Ja tämä on hyvin, hyvin vanha viisaus. Kyllä sen on helppo helppoheikinkin tietäneet, mutta ilmeisesti tutkijat eivät ihan hirveän hyvin sitä tahdo ymmärtää. Se on aika sääli, koska me voisimme aina pikkusen parantaa tapojamme ja sitä voisi olla meille itsellemme hyötyä. Eikä sille henkilölle, joka huutaa, että sinun on tehtävä näin, koska sinun on tehtävä näin. Se ei todellakaan toimi. Lopulta pointti on aika yksinkertainen ja siksi tämä voidaankin tiivistää. Ylen täytyy päättää... Haluaako se tehdä kansan sivistystyötä ja terveystyötä ja ajaa tällaista parempaa huomista meille, jolloin se todellakin käyttäisi psykologiaa ja ymmärtäisi, että miten myydään ihmisessä se ajatus, että hei, kokeilepa tällaista voi leipää, tämä voisi maistua välillä, tai mitä jos te vähän vaihtelua siihen, että ei joka päivä laita, laittaa sitä samaa makkaraa, vaan kokeile jotain toista. Sillä voisi saada tuloksia. Vastaavasti toinen vaihtoehto on, että Ylelle voi olla tärkeämpää saada niitä sometykkäyksiä ja klikkauksia ja klikkiotsikoita, mutta tässä kohtaa pitää todellakin yliviivata tarpeeton. Onko se terveyttä ja sivistystä vai onko se klikkauksia ja somejakoja? Niin, ei luulisi olevan erityisen vaikea päätös, mutta ilmeisesti se on, mutta sitä odotellessa sinä olet syyllinen. Toivottavasti tästä tuli hyvä mieli. Moi moi!